Sami, missä vittu sä oot? Vastaa siihen vittun puhelimeen. Tajuut siihen, että se kirjan deadline, se on vittu huomenna. Ja tuottaja, se ottaa siihen tarinaan räjähtävää loppuun. Kai meillä edes on joku tarina. Meillä on tässä kaikki pelissä. Aaro saapui ilmoittamatta kotinsa ja partavainen tuoksuta tiesi, ettei vaimo ollut yksin kotona, vaikka olikin niin sanonut. Oli sanonut 1000 kertaa aikaisemmin ja 1000 kertaa olisi sanonut jatkossa. Aaro oli luottavainen mies, oli aina ollut, mutta ei enää. Aaro saapui olohuoneen ovelle. Hän näki punaviinilasit ja vaatteiden sotkuisen järjestyksen makuhuoneeseen, josta kantautui ääniä. Sydänverillä hän ajatteli poistua vähin ääniä takaisin myöhemmin. Aaro käveli vessaan ja luhistui nojaamaan lavuaan. Hän katsoi itseään peilistä. Vessan ilmastointi kantautuvat äänet saivat hänet voimaan pahoin. Hän halusi sen loppuun ja lähteä nopeasti pois. Aaro tiesi, ettei hänen olisi pitänyt tulla vielä kotiin, mutta halusi yllättää vaimonsa, ja yllättynyt hän tulisi olemaan. Aaro ei enää halunnut nähdä vaimoa, joka hänen sydämensä rikkoi. Hän halusi pois, kauas pois, jättää kaiken.
vittu alas! Päättyä näin. Räjähtävää loppu! Tää meillä ei sun joku tarina! Meillä on tässä kaikki pelit!